otan tähän nyt iPhonein etsi. Ja sitten mulla onkin jo avaimissa toi edeltävä laite. Nyt mä poistan tästä tän. Joo, sit mä painan plussaa. Lisää esine. Ja muistakaa, että laitatte lisää esine, koska tämähän ei ole siis Applen orkis AirTag. Yhdistä. Mä nimeän sen. Tästä tulee rolle. Ja missä on rolle, siellä on aina Telma. Missä on rolle ja Telma, niin siellä on myöskin aina Tiina. Markolle tiedoksi. Valitaan emoji. Nehän on isovillat. Tosin ne on mustia, mutta menkään nyt valkoisena. Hyväksy. Valmis. Ja kato, isovillat näyttää. Näyttää, että ne olisi täällä. Ja siellähän ne on. Tämäkin on kyllä tossa, mutta niin. Ne on siellä. Miss Tiina? Niin, mä laitan noihin valjaisiin kiinni. Joo. Ja sit siellä on mun rolle ja Telma ja Tiinan avaimet. Joo. Location.